On se Suomi hieno maa kyllä. Hyvinvointivaltio, jumalauta. On kyllä vähän... Mitä vittua toi poika tuot tekee, saatana? Tää helvettiä. Ja pitää vähän jarruvaijareakin kiristää, saatana, että toimii etujarru jatkossa. Tää helvettiä tää poika oikeesti tekee. Pitäisikö mennä soittaa kytää, että saat vittu puhelin saa. No. Jumala. Anna se pyörä. Oi, oi, saatana. Jumalauta. Ei, vittu. Saatana. Jumalauta, vittu mä soitan kytät, hei.